Cillian, onko sulla AD Masters? Joo on. Koska mulla on vaan AD support. Mä otin Doros Ringillä, niin kato tää korvaa sen. Oh, man. No siis millä Fiddle aloittaa jungles? Doranilla. Doranilla. Ai Doran's Blade. Minä Invade. Kilvelle. Turpakin, mulla on nyt OP alkuitemi. Siis vittu, Doran Blade. Siis luotte. Fiddle Doras. No niin, Minun leesi näytti. mulla on nyt damage. Minulla on leesi. Kilveidään. Morgana! Sieltä! Jurkatti älä pelästytä, poika. Pomjoki! Mä daivaan. Siitä että kaikki näkee. Fiddle! Mitä Jurkotti tehdä? Niin Jurkatti, fläsäinen kiinni. Miksi sä fläsäinen kun pommi on kiinni? Itse murhaa pommi tossa. Oi helvetti. Ei pojat, ei nyt sattu. Siis Mä krittasin tuo! Taas mä krittasin uudestaan! Mun ulti. Siis eihän niillä on joku vittu fiiritty ADC, ei tässä mitään muuta oo. Syötä kuodra, mä syötän penta. Mene sinne. Syötä se kuodra vitun Ei, päälle. syötä. Ei, Mä krittasin 2 kertaa. Vitun munapää, oltais syötetty penta tässä alkuun. bullshit. Siis Jokke, siis miksei sulla ole rahkeita? Jurkatti tulee. Mä No niin, haen ne. ei nyt mene. Asioimi vittu. Onks tää niitä surpeilee? Tää on Eiköhän tän pelin luonnon löytni jo. Rampage. Mä käyn finishaamassa sen. Elikäs vittu 4-0 siis. Missä se on? Onko läsään yli? Janna, ottaa Janna, ottaa Se löysi. Janna. Siellä se varus menee, ottakaa se. Igrit on kiinni, ei olekaan. Pommi kiinni Dragonista, Saattaa. pommi kiinni, hei Janna meidän Joo. junglesta. Pojat, mä kuolen. Man, bitches. Mä haen ton Morgana. Hyvä pitäis. Raina sitä. Kyllä. Oi. No niin, Chilean. Hei, tapa se. Cillian! Pommia kiinni, Cillian. Jes, siinä on pommi kiinni. Fläsäs. Ja fläsäskin vielä. Ja kello. Ei tullu, uusi Doros Ring. Siis mä käyn hakemassa se. Siis. Flash. Missä Flash? Jerry Urkotti. No niin, just kun nää on otettu nää early tapot tässä näin, niin voidaan lähteä pelaamaan. Oi helvetti, se autakin sattuu. Okei. Jokke, daivaa se. Sulla on Igrit ja Dotti up. Ei mulla oo Ignite. Siis sen autotakin sattuu. Nyt pelataan taas kunnolla joko, eiks se? Joo, sen autotakin vähän sattuu. No sillä on vittu BF Sporti. Aika jännää passu. 3 minuuttia. Sitä yhtään vardeja, mutta ei hämää, ei varmaan hirvesti oo gankkimässä. Joo niin Antti kuoli. No se on sen ohi, jos Progan nyt on taas tän aimu. Siis tää Irelialla puskee mun tykkiä täällä. Mä tuun gänkkiselle bottiin. Droppaan vain gankkisella. Mikä tää Urkotin isku on? Toi pitäis pukea ton yhden jutun tuolla. Tons of Damage on sen nimi. Siis nyt mä otan matsia Irelian kanssa. Nytkö sekin Sä pitää saat turpaa, sopii. Mä oon kak, mutta mä tuun late gameissa mukaan. Siis mä tarvitsen 2 paraspeidiä. Ei siis että meidät silään nousee late gameen tietysti. No niin vaan ne baittaa. Koko ajan. Nyt on gankki. Mulla ei oo vielä fearia. Kuka sellaista gankkeihin tarvii? Kato nyt, ota se siitä. Ei pysty, ei riitä damage. Mitä se Cillianin dusa? Jokke, mennään me sit bottiin gänkselle.
Taas. 8-1. Sitten mä saan. Se on saatava. Flashaa sinne! Ei oo flashia kuule. Jokki, nyt otetaan killi Annosta. Meidän toppi on tullut apuun. Mitä vittua meidän toppi täällä tekee mun? Is that gang? Tuo! Sieltä. Et siirretään Maltsar ihan hullu, se voittaa leinin ja känkkii muut leinit. Laitetaan Irelle Red Buff ja se Farolta yksin topissa. Niin tekee urkottikin. Vittu lane bulli palu topille. Ei vittu, viisi. Siis Jokki nidosse. Autan teitä vähän puskien tätä leiniä. Vastaan. Mä en oikeesti uskalla mennä enää tonne jungleen, mä kuolen sinne. Rakkana. Nyt muilla. Jokki, Kannattaa seisoo sinä paskas. tääkö on sun leini? Ja puu. Sillähän pommia nyt kiinni. Kyllä kaivaa se. No niin, vittu gänkille. Loveilla. Pari pommia, niin se kuolee. Mä oon gänkkisellä. Kaivaa se. Muutama pommi vain. Sille nai. Mistä Sieltä se tuli siis OP-arrovi siis. Pojat järly Dragoon. Turf please. Onko? Kimi, mitä sä oot tehnyt sun Doran-speidille? Hei! Siellä on Castro oli OP vittu Dragonilla. Vittu Dragon. Se vähän tukee nyt tänne. Itse asiassa siinä on mun mielestä hauska juttu, mutta mistä on melkein IE jo. Jokki, mä droppaan känkkiä. Jokki, täällä lehtini. Ei jätä, ei anneta Leesinin lannistaa tätä. Vittu mä luin Mobafirestä, että Fiddle voi tehdä Dragonin nopeesti. Jokki. Allu ei hätää, mä pelastan sun. Ja sä et tappanut sitä. Täällä on vähän hankala farmata tällä botlanella. Ei jätä, mä hoidan midi. Ei käy. Kiitos! Support Fiddledix, sai sen flashaan. OP Fiddledix. Tuohon käyn, droppaan känkille. Tuu gänkkiselle. Droppaan vain känkille. No niin, gänkkiselle sitten, täällä on Sailesi kiinni. Sailesit. Ei nyt toi, varus. Nyt varus. Ai saatana. Nyt se varus. Tehkeekö se pikkasta lämää siellä vai mikä? Ongelma. Sillä Allo, mitä sä teet? Tapo Kuolee Janne. creepeille. Niin miksi meillä ei ollut Mordekaitseria? Tai Jortsukka? Siis jos meillä on Mordekaisen ja Jorikki, niin taas voitettu peli. No niin, nyt mä haen ton vastauksen. Siis ihan oikeesti joku ottaa mordia ja me kokeillaan Fiida ADC heti alkuun. Oh, joo, Eispeli, Morden mini ja siirtää vastaan AD-kari, jos siellä on joku raitsi, niin. Ja sitten Jorikki toppi. Mistä tää oikein? Ja Fiddle jungle. Miksi Fiddle juuri? Siitä on OP. Urkotti. Miksi tästä 2 varu sanoo? Siis toi toppi on vähän kärsimäs, mutta ei se. Ei saa. Ei se oo, ehkä nyt peissä, mutta... Ei anneta sellaisen pienen seikan lannista. Känkkiselle. Kattokaa ensimmäinen. Jos pelataan 5 vastaan 4, mutta mietitään, että on Ireliamassa late gameissa. Siis ei Jokke. tää ei vaan ollu late gamea, Fiddle karjoittelee ne sitä. Ultaa! Ai sulla ole. Ei jumalauta Leesin. Ei jumalauta tää urkotti. Tii urkot gaming cancel. Kattokaa. 1v1 Leesin. Ehkä mä myyn mun flaskin pois ja ostaa lisää Doraneita. Daivataan! Ei, mä sain ulti. Mulla ei vielä ultia. Mä otan kuplan pois, se pommi tekee läysää. Nice. Tapetaan hei, toi Janne. No niin, mä tuun auttaa sua. Ei fuck it. Yes, nice. Outplay. This bot lane! Tuope! Ei muuta tätä känkkiä. Mä äsken 609 rahaa, niin sen takia varmaan saatiin toi onnistua. Eikä ei musta saa yhtään rahaa, niin ei hätää. Ei musta... Mulla on kohta ulti. Mä voin laittaa sen varuksen, niin se Pojat, mä sain kengät. Hieno homma poika. Mulla ei vielä kenkiä. Se oli ihan... Mä kriittänyt. Kato kun tää on play sitä niin totta. Fidel pompimme siis. AS Fidel siis.
Too strong, too strong. Okei. Mulla on alue... Tsekkaa kun mä lähden tästä platformilta. No niin nyt. Siis too strong, Fidel. Ota nyt sitä AP:tä, jos ultista tekee sitten lämää, hei. Sä voit treidaa se, kato sitten sen. Jumalauta, Ja mä nyt tarviin mä attack ultaan speedia, kun mulla on niin kova autoattakki damage. Mä vahingossa myin sen Dorasteidin pois. Too Mä oon strong. känkkisellä tässä. Kiipi, mä tarvin apua. Nokkaa. Pitäisikö mun käydä topilla? Taivaa. Oikeet jätkistä. Missä? Tää on oikees näistä jätkistä. Mitä? Siis voi vitun toplane siis. Siis Mä ne... varmaan- Siis Mä en varmaan ikinä ollut näin hauskaa peliä. ne vaan niinku ruokki ton väärikses. Kaadun karruaple kunto. Al tsekkaa nopea urkutin buildi. Mä tuu, tapetaan. Koko ajan. Hyvä urkotti panostaa Early Gameen. Katsotaan, saan Järlykeen biisti, siis suorastaan Vayne Pooli. Siis leimpullu. Siellä. Hei! Se jos kiinnostaa. Mä oon nyt ulti up. Nyt alu farmataan toppi. Mennään, mä saan tohon. Mittasin! Siis tää Fidlehän completely shut down. Jokke, mulla on ulti. No ultaa jotain. Mä ulttaan. Hei, itsemurhapommit. Ai tosiaan. Jokke! Oh man. Auttaa. Mä otan Nikriten kiinni. Tuossa sanoako, että kaikista siis niinku muslimiystävällisemmät champit on tää itsemurhapommittaja Zilean ja niinku Prince of Bel Air, mikä tää on? Mittasin. Tohan. Siis milloin sul alkaa niinku mikä kellonaika? Pusketaan toppi nopea. Tää nopea. Vittu Fidel ei halua ottaa tota. Joo, mä en saanut siihen ikinä mun dotti. Kato, vintu. Teillä niitten kanssa turrettein. Crowstormaa. Naakka myrskyy. Krittasin. Kiinni Crowstormaa. Ja no. Ei se, tää... Damn you are strong. tää peli Damn you are strong. Tää valuu heikkiin. Tää valuu late gamei. Leipully. You know these them Meillä on ainakin leipully. täällä 5. Kato tosta. Siis viisak doraneita siis. Kukaan se. Sä pakene sä. Tapetaan toi! Tapa pommi siihen Antti. Ke pommiin Pommi mana. siihen! Vaan perunaa kei! Yks peruna! Siis ei kuole perunoihin. Unkillable. Niin pojat, mä saan koko ajan lisää itemeitä. Mäkin. Osti, mä varastin sen sulle. Feeder sticks. Hei Mulla on viidastik, jos sä hybridibuildi. ylläisit AP:ltä tai jotain juttua, niin sun treidaa sitä uutta kiva. Mulla on vittu hybridibuildi. Hybrid Fidel Castro. Odota kun mä Siinä olisi Janne. mä krittaan 128. Jokki, sä et niinku tehnyt mitään. Allu, onks ton biilis varmasti kosher? Jarl Dragonille. Nyt voidaan. Tytö Early Dragon, ei niillä oo mitään käsitystä Ei, niistä. Early Dragon. Hei, onks teidän billit varmasti kosher? Mä en tiedä, salliiko mun uskonto tämmösen pelien pelaamista. Niinpä. Kyllä. Eihän tässä joka tankka mä Siis- muuttaa se. Feedlesticksillä on Jumalan siunaus. Jumalasi. No attack speed. Miten tohon väliin ja kotiin? Smitettä. Pommi kiip. Pommi oli taas kiinni, mutta too strong. No niin pojat, mä olen nyt Hei, gänkissä. tämä tästä. Hei, Liisin. Gank that bitch. Mistä te pojat ootte? Pojat Varusi on tossa. Antti! Mä tuun sinne tekemään mind damage. Ei mulla Katsotaan, mind mä... damage. Ostas tuuni vaarukseen! Ja team fightit voitto meille! Mikä tää on? Flashilla yli. Mulla on ulti vielä. Ei mene Kauma. vasta. Kiität Janna bitch. Siis vei too easy teamfight. Ine! Musta ei saa rahaa, mä tankkaan, musta ei saa rahaa. Sul... Ei oo. Tuolta! Oho! Mitä helvettiä. Tää Irelia tulee vittu täältä topista vaan läpi. Me voitettiin toi teamfightti. Tällä... Meillä ei tarpeeksi doraneita. Siihen tää matsi kusee siis. Teillä ei oo paraneita tarpeen.
Mun buildi on ainakin tämmis. Missä Mä ajattelin laittaa Homekaarti koska täällä. aika hyviä tulos. Ville Venä. Ville Venä. Mulla on tää speed boosti vielä, hei, tiedätkö me rollataan ineen, kun mulla homma Shyreliä ja tonne. Kaikille homeguardit sitten. Siinä me vaan juostaan tuohon väärikseen, se on keike. Joo, visimästä. Joo. Pistimästä! Janne beittaa. Sinne, mennä siimaan. Siimaa! No vittu, irroa sinne. Vittu tää Hyvä Siimaa. No se helmas ihan kunnolla. Urkotti. näittekö te? Siis tää Reini. Jokke. Missä sä olet? Jokke sieltä. Laita vittu syöpäkiin. Väärä. Quadra. Quadra. Ai well played! Jätkät, mä taisin lauata ekaa kertaa miehille elämässäni. Mitä? Quadra. Ton ois taas mennyt jättää tunnustamatta. Hei mun botlane. Videri. Älä köyri. Nyt jo Jokke, lopeta toi Wavecleari. Kyllä, wave clear. Ei Chilean, tuu drop! Hei, No niin, Ville, nyt siinä mennään. vauhtia täällä Fountainilla. Homeguard loppu. Juokse. Noniin, urkotti. Buildi edistyy. Jep, mä ajan sen PS-vuorni. Tuosta. Missä brutalizeris on? Ihmiset tarvii. Niin pääsis Mitä jurkattia. Frozen Heart ja Mana Mune? Hei, Chilean tuu Siis mä Ace. panostan pure damakea. Juu, pure damage. Zero KS. Chilean Se no nopea. Ace. Siirretään turetti täältä nopea. Ja ulko päällä. Mä tarvin vauhtia. Mäkin sitä ulti hei. Siirretään nopea turetti. Joku soittaa. Älkää soittako he. Mä ultaan Trade. Ultaan.